kelloa tänne? Tänne päin kilometri, puolitoista ja sitten tulee oikealle käännös. Ja kyllä, tänne merkki. Joo, tätä tietä kilometri, puolitoista oikealle. Jätä. Niin no. Ootko sä mennä vielä? Mä oon kuntoluokas vähän niillä täällä kisassa. Okei. Okay. Jotain tarvitset apua? Ei tarvii. Sanot sä noille, kun sä meet lähtee. Joo. Sanot sä, että täällä on 171 nyt. Aha, joo. Ei lähde käyntiin enää. Sammutahan suoralle. Joo, joo. 20 minuuttia duunannut. Ei, ei lähde. Nelari vai? Se on nelari. Joo, Esko Sankali. No kato, just vaihdoin männän ja korjasin osia, kun kaasarit, se on jotain, en tiedä. Nyt se lähtee myyntiin, tää on toinen kisa samanlainen. Joo. Kokeilet tota sijoitusruuvia, kokeilet eri asentoja. Mulle keli syksyllä tosi hankala, kun ei pyörittänyt kunnolla. Mä luulen, kato, kun me vaihdettiin isompi suutin, se käy niin vitun rikkas. Joo, no, se on rikkala paha just. Mut ei, me älä joo. Kisaa, jos sä sanot vaan niille, sanoit. 107 nyt. Joo. Onko mennyt, kaikki CMR:ään mennyt tässä? Kaikki on maan viimeinen CMR. Joo. Ehkä nolla kyllä tulee vielä. Varmaan tulee.